No niin, Sara Etelävuori, kerropa ensin tuosta sun fiiliksestä silloin ihan tuossa keskiviikkona, kun oli tämä niinku matka alkamassa kohti tätä vaihetta, niin mitä siinä oli, kun pääsee tekemään niinku konserttia, niin mitä ajattelit? mä aloin itkeä onnesta, kun ne tuli ne tulokset, koska tämä on ollut mun haave niin pitkään. Tai ihan lapsesta asti periaatteessa aina ajatellut, että vitsi, että Sibelius-viulukilpailussa, se on niin iso juttu. Ja toisaalta tosi ihana, sit mä sain tehdä Sonjan kanssa vähän pidempään töitä. Se oli myös tosi kiva kyllä. Minkälaisia kokemuksia sulla on aiemmin kilpailusta yleensä tommosen niin kuin pianistin kanssa toimimisen näkökulmasta? Ja miten teillä nyt meni? Sonjan kanssa tosi helppo tehdä töitä. Että ei... Hetkinen, milloinkohan mä oon viimeksi soittanut sillä lailla välierän, että mä en olisi tuntenut pianistia etukäteen. Että oli varmaan ensimmäinen sellainen, että mä en ollut Sonjakaan koskaan soittanut. Okay. Et se oli kyllä hyvä. Hyvin positiivinen kokemus kaiken kaikkiaan. Sonja on ihana, sen kanssa on kiva soittaa. Joo. No mitä sä käytit tuota aikaa tuossa välillä, että minkälaista valmistautumista, mikä toimii sun kohdalla parhaiten? Harjoituksissa vai ennen lavalle menoa? Tuossa noi päivät, mitä ehti olla sen niin jälkeen, kun oli erillinen soitto. No siinä yritti vaan unohtaa, että on kilpailuissa ja käyttää sen ajan silleen, kun oli tähänkin mennessä harjoitellut, että aamulla 10:00 ja 3:00-6:00 sellainen perus, yritti saada sen perusrutiinin rullaamaan ja sitten vaan keskittyy niin kuin, vaan ihan vaan keskittymälle harjoittelemaan. No miten tämä on kilpailukokemuksena tähän mennessä ehkä eronnut jostain sun aiemmista? Vai miten sä tätä nyt tähän mennessä katot? Ihan hirveä ero tietenkin, siis koska niin kuin sanottu, niin tämä on ollut niin pitkään haave. Ja sitten nämä Sibelius-viulukilpailut on suomalaiselle aina vähän vielä ekstra stressiä, paitsi että mä tiesin aina, että nämä on tosi kovatasoiset kilpailut, niin sitten kun mä löysin itteni niistä, niin kyllä niin. Siitä tuli tosi erilailla isot paineet kuin aikaisemmin, että olihan se tietty tosi erilaista. Joo. No entä sun kannattajajoukot nyt? Kerro vähän, ketä siihen oikeastaan kuuluu, siihen porukkaan, joka tässä on ollut salissa, ja miten noin muuten sä tästä, kun otat yhteyttä sitten ihmisiin, niin... No salissa on perhe, tietenkin äiti ja sisko ja ystäviä, ja mun bestissä oli eturivissä, se oli kiva. Okay. Saatko sanoa terveisiä? Totta kai. Saatko sanoa kameralle? Greetings to Cologne. I love you guys. You are so dear to me. All of you from Hochschule and from otherwise, it's been enormous. It's been so much fun. Thank you so much for your support. I love you. Okei, ja nyt lepäämään vai mitä kaikkea? No tänään illalla vielä levätään ja sitten kyllä niitä konserttoja pitää sitten huomenna ruveta taas katteleen. Mutta joo, niin. Se nähdään sitten huomenna illalla. Kohti unelmahetkeä. Niin, no tässä on ollut jo kaksi tällaista unelmaa. Kyllä nämä oli jo tosi ihanaa. Siis jokaisesta hetkestä pitää nauttia.